Koko ajan on. Okei. Tarkistin. Naisesti. Se on pisit juo vähän. Ylös! Ylös! Ja auki vaan lukot. Jalat on muu vähän. Hyvä. Hei. Hakkia vaan. Ylös! Kovempaa, kovempaa! Voi loppua vielä. Rauhassa, rauhassa. Puolen väliin laske. Pidä siinä puolessa välissä. Siinä pidä. Pikkusen alemmas. Pikkusen alemmas. Hitaasti alas. Ja räjähtää ylös. Samalla lailla. Hitaasti alas. Siinä pidä. Pikkusen alemmas. Ja hitaasti alas. Ylös! Täytyy vittu muuten. Hyvää rahaa. Ei pallukkoja. Happia vaan. Kovempaa vähän sieltä alueelta. Kunnolla ylös. Okei. Nyt liikutetaan niin kuin liikkuu. Noin. Hyvä liikku. Just noin. Jep. Hyvin liikkuu. Ja ylös! Ylös! Ja mennä! Yksi vielä, heti vaan, heti vaan! Ja yksi vielä! Hei! Ja yksi vielä! Mene! Heti vaan! Ylös! Hakkia, älä poki! Vittu! Happia vaan. Tuko te kävelyä puolelle luokkaan. Okei. No justiin. Otatteko vielä voimaa? No justiin. No justiin. Vielä. Vielä. Nyt hitaasti alas. Hitaasti alas. Noin. Hitaasti. Siihen pysähtyy. Pikkusen ajatus. Hitaasti. Hyvä. Okei. 8 jäljellä. Hyvä Sari. Tämmös se on. Aika helppo. Pysy siellä jalkareissa.